Mansikka on monivuotinen perenna, joka kyllä kasvaa useimmiten paikallaan vuodesta toiseen, vaikka pyrkiikin rönsyillään levittäytymään ja kulkemaan eteenpäin uusille kasvupaikoille. Mansikka uusiutuu luonnostaan rönsyjen kasvaessa taimiksi. Puutarhassa mansikan taimet pyritään usein pitämään paikallaan ja rönsyt poistetaan, jolloin se varsinainen taimi vanhenee. Ikääntymisen myötä taimeen tulee helpommin tauteja ja tuholaisia ja sen sadontuotto vähenee. Eli mansikkamaa kannattaa uusia vaikkapa 5 tai 6 vuoden välein. Tämä mansikkapenkki alkaa olla jo aika aikansa elänyt, että täällä on jonkun verran huonokuntoisia ja kuolleitakin kasveja. Jos vaan mahdollista, kannattaa uusi mansikkapenkki perustaa vähän eri paikkaan kuin missä se edellinen oli. Myös mansikka hyötyy vuoroviljelystä. Penkin perustaminen kannattaa sijoittaa alkukesään, näin seuraavana vuonna saadaan jo satoa taimista, jotka on ensimmäisen vuoden kasvaneet ja vahvistuneet paikoillaan. Taimia hankittaessa on syytä selvittää tarjolla olevat lajikkeet. Tietoja eri lajikkeista löytyy sekä taimenmyymälöistä että puutarhalehdistä. Eri lajikkeilla on selvästi erilaisia ominaisuuksia maun, kasvupaikan, satoisuuden, säilöntäkestävyyden sekä kasvupaikkavaatimusten mukaan. Kannattaa siis tutustua hieman lajikkeisiin ennen valintaa. Usein on järkevää valita vähintään 2 eri mansikkalajiketta, joiden kypsyminen on hieman eriaikaista. Näin pihan mansikkasato kestää pidempään. Samalla kannattaa miettiä, mitkä lajikkeet hankitaan saman tien syötäviksi ja mitkä pakastettaviksi. Tässä on maahan menossa polkkaa ja vanhaa kunnon jonsok-lajiketta. Penkin päähän kannattaa istuttaa muutama kuukausimansikka, eli jatkuvasti koko kesän satoa tuottava taimi. Ja kun mansikan taimia hankkii, on syytä varmistua, että taimierä on niin sanottuja varmennettuja käyttötaimia, joita aiemmin kutsuttiin nimellä tervetaimi. Nimensä mukaisesti niiden käyttäminen on varmaa, ne eivät tuo mukanaan tauteja ja tuholaisia, joita pihalle saattaa levitä, mikäli sinne istuttaa muita taimia. Kun maanparannus on tehty, mansikkapenkki muotoillaan yleensä kohopenkiksi, jotta liika märkyys ei taimia kiusaa sateisina aikoina. Jonkinlaista katetta kannattaa mansikalla ehdottomasti käyttää, se parantaa sekä tainten kasvua että myös suojaa tulevia marjoja likaantumiselta. Katteena voi käyttää esimerkiksi mansikkamuovia tai tällaista mansikkakangasta tai olkea, jota on lisättävä muutaman vuoden välein. Jos istutukseen käytetään muovia, on reunojen jäätävä maan sisään, jotta muovi pysyy kunnolla paikallaan. Kun muovi on asennettu paikalleen, on aika tehdä reiät tuleville taimille. Taimet istutetaan 2 riviin siksakuvioon. Myös taimet kannattaa kastella kunnollisesti ennen istuttamista. Näin ne ovat hyvässä kunnossa istutushetkellä. Istutettaessa on huolehdittava siitä, että taimi jää samaan syvyyteen kuin missä se on kasvanut. Mikäli paikalle istutetaan eri lajikkeita, on varmasti syytä merkitä, missä eri lajikkeet kasvavat. Tulevina vuosina voi olla vaikeaa muistaa, kummin päin se nyt olikaan. Ja kuitenkin on hauska tietää, mikä lajike pihalla parhaiten menestyy ja parhaalta maistui. Kannattaa muistaa, ettei tämä kasvupiste, eli kohta mistä lehtiruodit lähtevät, jää liian syvälle maan alle, koska se saattaa tyrehdyttää kasvun. Kun taimea istuttaa, on se syytä painella kunnolla tiiviisti pohjamaahan. Liian löyhästi istutettu taimi ei juurru hyvin. Kuivina kausina taimia kannattaa kastella kunnolla reikiin vettä kaatamalla.